Mä olin Lapin hiihtokeskuksessa tuossa viime viikolla ja mä kattelin sitä touhuja. Se on jotenkin niinku hienoa katsoa sitä niinku suomalaista ihmistä, kun se on. Se pääsee tämmöiseen Lapin hiihtokeskukseen vetämään viinaa, että se on siellä niinku... Mä tein semmoisen havainnon, että suomalaisten kännit on vähän kuin elokuvia. Eli se alkaa siitä elokuvasta Taru Sormusten Eeva. Että ollaan siellä, niin mä nyt piilotan. Sitten menee vähän aikaa, sitten tulee tää Braveheart-känni. Naama sinisenä, hame päällä, huudetaan porttana. Minulla on oikeus! Minulla on oikeus! Freedom! Sitten tulee tää ET-känni. Nyt on kyllä pakko soittaa kotia. Sitten tästä vielä mennään eteenpäin, niin tulee Apollo 13 -känni. Nyt en saa kyllä kehenkään. Nyt on pakko lähteä ottaa kuutakaan vauhtia. Sitten tulee tää Die Hard -känni. Minkä takia minä olen ilmastointiposkassa? Kaikista pelottavin kääntö on tää Brokeback Mountain -kääntö. Mitä mä olen mennyt tekemään? Kuka sä olet? Minä olen Antti Haapala. Sit tulee tää 21 tapaa pilata avioliitto -kääntö. Lapin hiihtokeskuksen laitetaan tekstiviestiä kotijoukoille. Musta tuntuu, että tämä suhde on nyt tullut päätökseen. Minä en rakasta sinua, enkä lapsia enää. Ja sitten paitsi minusta tuntuu, että te olette pilanneet minun elämäni. Sitten katsotaan aamulla sellainen vastausviestiä vaimolta, että vaimo kysyy, että mitä helvettiä. Sitten ollaan... Hemmetin autokorrekti. Laittaa, että ikävä. Näin se vaan menee.